Niemeläinen. Kiekko jää siihen oman maalin sivurautoihin. Lusenius. Viivasta Aleksi Salonen laukaa! Ja Ilari Filppula on irtokiekossa! TPS tekee ensimmäistä kertaa tässä sarjassa avausmaalin. Ja paikalla on siis Ilari Filppula, joka huilasi tämän sarjan edellisen ottelun, mutta nyt pääsee viemään TPS:n johtoon. Vajaa 2 minuuttia on pelattu, kun Aleksi Salonen lähettää laukauksen. Leino. Nyt on viimassa jälleen paljon tilaa. Turunen. Tavi laukoo keskeltä ja laukoo tämän ottelun tasoihin. 8.43 on pelattu ottelun avauserää. Ja näin tämä Ilkka Heikkisen 5-minuuttinen. Se maksaa ainakin yhden takaiskumaalin. Janne Taville tämän sarjan toinen osuma. Mikkelin Jukureista loppukaudeksi Hämeenlinnaan suunnannut Tavi tasoittaa ylivoimalaottelun 1-1. Filip Kone ajaa kulmaa Forsströmin kanssa. Siitä Koneen kiekkoon. Lusenius. Lusenius pääsee laukamaan ja laukoo! Laukoo HPK:n johtoon! Niklas Lusenius tulee keskustaan. On paljon vapaata tilaa ja ranne läpsähtää niin, että HPK ottaa kuskin paikan itselleen. 11.24 pelattu. Palve, Budis, Nieminen, Kakko, Lukka. Siinä ylivoima koostumus ja Santeri Lukka. Kakko laukaa, laukaa maaleen! Sieltä se lähtee! Lähtee virityksellä! Ja näin numerot tasan 2-2. Ja Kaapo Kakko tekee jälleen tässä sarjassa maalin. Ja tasoittaa ottelun. Pudotuspeli kevään 4. osuma. 5. tehopiste. Ja lisää jännitysmomenttia tähän perjantai-iltaan. 12.15 pelattu. Aloitusvoitto. Lukka syöttää ja Kakko ruoskii. Ja katsotaan miten ruoskii. Karvonen ei saa kiekkoa matkaan. Puustinen. Nikkilä. Nikkilä antaa loistavasti pystyy Puustiselle. Puustinen Paajanen laukaa! Ja laukaa! Laukaa HPK:n välieriin! Tämä homma päättyy, kun 9.28 on pelattu ensimmäistä jatkoerää. Ja HPK menee sarjasta voitoin 4-1 jatkoon. Sankarin nimi on tänään kapteeni Otto Paajanen. Hän laukoo millin tarkan laukauksen ja TPS:n kausi päättyy 5. pelissä. Ja HPK menee Kärppien ja Tapparan seuraksi odottamaan viimeistä välieräjoukkuetta sarjasta Pelicans IFK.